pois sen, koska se on niin varma. Tiedä se sinne. Ihan kun sä oot tehnyt ennenkin. Niin on. Tosi kiva. Niin heti hippasi homman minne. Noniin. Laittakoos, otsi, otsi. Minä! You just have to do this with this dog. It's great. Jossi. Very nice. Sä huijaat meitä, on se ollut ennenkin. Luonnonlahja. Se on kuunnellut, kato tonne noin, mitä täällä on tehty. Niin. Kaverit on kertonut. Joo. Niin, ajatelkaa siis. Vaan sille niin, että nyt sulla on tyhmiä, että ne syöttää sulla siellä koko ajan. Niin, ajatelkaa, eilen astunut nartu ja juoksunen narttu autossa ja tyyppi toimii. Täällä Niin, tekee töitä. Hei, vedä tuohon roskikseen, samaan missä olit viimeksi. Joo.